Morjesta vaan kaikille. Tervetuloa tähän uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan tosiaan Let's Halli modeilla ja tää on meidän kanavan eka video. Koska on ollut kiireitä, niin ei oo pystynyt... Miks mä runkaan? Ihan sama. Joo, sen takia, koska on ollut kiireitä ja eikä pystynyt ja unohdettiin kerran koko kanavan olemassaolo. Näin hyvin olla. Joo, siis meillä oli hyvä, kun meillä oli silleen, kun eikö se ollutkin joten silleen, me perustettiin tää kanava ja sit meillä oli ainakin yksi video ehkä kuvattuna. Ja ei ollut mikään video kuvattuna. Ei ollutkaan. Sitten vaan yhtäkkiä me unohdettiin tää kanava sit kun mentiin lomille lopulta tai alkoi ne koulut. No niin, aloitetaan tällä. Asiahan on sitten sille selvä. Mitä? Asiahan on sitten sillä selvä. Se jo riittää. Ja meillä on hauskoja modeja. Meillä on ainakin Ismolaitella Soundpäkki. Joo. Sitten meillä on jotain ihme... Close hirveitä! Ovi auki! No niin mennään. Anyways. Ja niin meillä on sitten ihme suitteja ja silleen. Sitten meillä on Morning Plankton ja moi! Älä kerro kaikkia. Vittu mä en osaa tätä peliä pelata. Joo, itekin on vähän eläkkeellä tästä pelistä. Mä en oo pelannut tätä varmaan kuukausia. No niin, Vallu. Vallers. Mä mennään. Ai niin, ja tässä voidaan olla silleen, että voi olla vähän täällä miina. Täällä voi olla niin, että täällä voi olla pieni vähän kiroilua, mutta anteeksi siitä. Ja sitten Vallersi. Tää tarvii avaimen tähän oveen. Mä kuolin. Mitä? Mä kuolin Miina. Et tosiaan oli hyvä ainakin Let's Hall Company videon alku jo. Jop, oli mahtava. Mut sitten jossakin kohtaa... Mitä tiputtaa? Mut sitten tosiaan tää video, niin siitä on vähän editoitu ainakin. Mitä tää tiputtaa tää? G. No niin, nyt katsotaan kun Aspen pelaa. Joo, mä otan vaan tän ja lähden. Otan hatkat. Ei oo sen takia, että mä pelottaa, mut mä otan vaan hatkat sen takia, koska... Miks mun jalat on sun päässä? Miks tästä tuli tommonen ääni? Mitä täällä tapahtuu? Joo, niinku huomasitte, niin meillä on tosiaan vähän hauskoja modeja täällä. Että juu. Kun mä skannaan sut, niin... Body of MR-kettu. Ja Ghost of Death Blast. Pasi Viheraho. Asiahan on sitten sille selvä. Sen jo riittää. Miks sä oot elävänä mun takana? Mä en tiedä, mut tosiaan... Juu, se oli hyvä alku. Tapahtuu hirveitä! Joo, tosiaan se oli hyvä alku ja sitten jatketaan tätä peliä. Miksi sä ilmaa paijat? Mä knussin sun podia, mutta anyways. Eikö mun podi oli tässä mun kuvakulmassa? Mä tiesin sut tonne. Mitä vippaa? Miten mä näin sit itteni täällä ja sä näit mut täällä? Epilepsed, sinne me ei mennä. Joo. Miten voin palvella? Muus. Sitten on vain offense tai assuran se kumpaa mennä. Mennään Assu, koska mä oon Assu. Niin. Ja nyt ulos täältä. Ja nyt ulos täältä. Tästä mennään tuon tietokoneeseen ja pois siitä. Tähän. Joo, ja sit pois. Nyt ulos täältä. Asiahan on sitten sille selvä. Seni jo riittää.
Mut tosiaan... Ovi auki! Nyt ei kuolla mihinkään miinaan. Joo, ja mut tosiaan... Eikö tää ollut jossain tuolla? Joo, mun muistaakseni. Ja Piti mennä noiden putkien päältä, mut mä en mene. Ja me tosiaan... Mitä äänellä? Asennoit mantikoilet vaan. On se nää apinat, jotka yppii päähän. Ei vaan, ne on semmosia, jotka vaan istuu. Huh? Found your anything, mommy? What? Joo, me löydettiin meidän äiti. Mommy chill. Löydettiin meidän äiti. Ei joo, sulla on hyvä perse. Kiitti. Mä sain sen torista. Maksaa 20. Ovi auki! Täällä on toinen miina. Ei miina, vaan se turretti. Vittu. Löytyy eka itemi. Ja mä löysin avaimen. Ovi auki! Ovi auki! Mitä tuolla tapaa? Löytyy lisää itemiä. Mä löysin kiinni. Muista, että tää voi olla feikki. Tää taitaa olla feikki Fareksit. Mitäkin mä otan sut? Kato! Heti kun sä droppaat sen ekana, niin se räjättää. Nyt. Ei. Katsotaan. Mennäänkö se pois? Nyt me kerättiin hyvin rahaa jo. Vai mennäänkö vielä? Niitä on 3 tossa. Kato mikä löytyi! Oi. Pitäisikö meidän mennä? Oon ottanut nää. Kun meillä on taas aika hyviä itemeitä. Jep. Tuohon mä en uskaltanut edes vittu mennä. Eka ovi mistä mä menin, niin siellä oli 10 turrettia ottamassa mua. Katsotaan niin sit kun tuolla aluksessa kun mä droppaan tän munan, niin sitten sieltä tulee... Onks tuo alla joku? Ei oo, unohda. Sit sieltä tulee ylipalvo. Katsotaan niin tulee yli joku... Tässä on beehive. Tapahtuu hirveitä! Pallu. No. Vedetäänkö semmonen allaka-pullaka? Mä otan ton beehiven ja laitan sen tähän näin ja tähän... mitä se bake, sun kaveri teki se? Siis se otti ton... Kuuntele mua. Se niinku otti sen, sitten laittoi sen tonne taakse, sitten launchasi sen ja sitten ne äkki juosi tästä, mut sitten se on huono idea, koska muutaman kerran me missattiin se ja sit se jäi. Tapahtuu hirveitä! Niin mä mietin, että mitä jos sä oot valmiina painaa tai vetää tota vipua, jos mä tuun tähän ja heitän sen tai jotain. Joten Ei tätä nappia vaan toi, koska nehän pääsee tuon oven läpi. Ei pääse. Koko. Eikö vai? Ei, mä oon valmiina tässä loussaamassa doorin. Noniin. Oota mä testaan miten mä pääsen. Okei. Perunamuussia! Paina! Nyt mennä! Asiahan on sitten sille selvä. Signorito. Kuolema korjaa. Meillä on nyt Tarpeeksi. 163, eli ylikin ton kuotan. 169. Jos nyt otetaan noi avaimet pois tosta. Miten mä olin lazy, mä hain just kuoleman uhrina vittu. Ja sitten Perunamuusia. Kokeile. Asialle on tehtävä jotain, ja jos yhteiskunta ei tee, niin silloin ihmisten on tehtävä itse. Mitä? Okei, ei mennä stormiin. Vittu. Mennään eksperimentaationiin. Confirm. Ja nyt ulos täältä. Ja nyt ulos täältä. Perunamuusia. Perunamuusia.
Asiahan on sitten tähän sille tulee, selvä. että jos ottaa tän, niin siinä tulee, että jotain, että haluatko sä turpaas? Ovi auki! Haluut turpaas? Haluut sä turpaas? Mä kuulin sen. Nyt sä et kuole. En mä äskenkään kuollut. Ei kun sä täällä kuolit silloin siihen. Miina. Niin nyt älä kuole. Joo, en kuole. Mut toivotaan, että ei tuu niitä yhtiä hommoja, mikä meillä on salainen. Ui vittu, mä säikähdin sua. Ovi auki! Ovi Mä auki! säikärin tätä ääntä. Ovi auki! Ovi auki! Siellä Okei. on. Metalli. Ovi auki! Ei oo enempää taas. Mä ottaa nää. Avain. Bitch! Large. Mä olin just ottamassa sen Okei, avaimen. ota se Älä avain, niin mä mä otan otan. Mennään vähän. Vai jätä se large itemi siihen. Tähän. Ovi auki! Kaikki itemit, mitä me löytetään, jätetään ne tähän. Paitsi avain, tietenkin. Niin se pois. Ei pois siis avainta. Mennään tänne. Muista olla tarkka täällä. Pimeässä kolossa. Hetkinen, onks täällä jotain? Hyppy. Kotsa vittu tiput alas. Ehkä. Avain löytyi. Bitch! Missä oot? Menin täältä sun. Ovi auki! Voi vittu, suokaa mä säikähtin. Mä säikähtin vaan näitä meidän ääniefektejä. Niinku mitä helvettiä. Jos joku meidän kaveri kattoo tän videon, niin se huomaa, että me vittu... Se huomaa, kun mä oon kiinni. Juu. Jep. Ui saakeli. Saatiin vaan nämmoset räkäset avain. Perunamuusia. Perunamuusia. Älä ota sitä koko ajan. Antaa sen nunnu. Ei vittu. Noi avaimet tähän. Asiahan on sitten sille selvä. Seni jo riittää. Tapahtuu hirveitä! Ovi auki! Tapahtuu hirveitä! Ovi auki! Tapahtuu hirveitä! Hetkinen, mitä mä tässä teen? Yo, what the fuck? Eiks mä ollut just tuolla? Olit, mitä vittua? Jää nyt tähän hetkeksi. Asialle on tehtävä jotain, ja jos yhteiskunta ei tee, niin silloin ihmisten on tehtävä itse. Ei tunnetusti voi estää. Company building. Confirm. Ja nyt ulos täältä! Ja nyt ulos täältä. Niin. Niin. Onko mitään? Hei Hanis. Joo. Niin göijät, mä otan tän. Ja tosiaan nyt... Guardian. Ja tosiaan nyt emme jatketa. Tää on just se paikka, minne meidän pitää mennä. Ei, kun mä vaan katoin mitä sieltä löytyy. Joo. Niin joo. Mä oon Luigi. Asiahan on sitten sille selvä. Seni
jo riittää. Ovi auki! Itämäitä. Perunamuusia. Perunamuusia. Joo, tässä löytyy. Sitten mennään viemään näitä itse. Pari mutta kyllä. Mitä? Ei! Oh no, meille taitaa tulla copyright strikeit. Yes! Yeah! Me saadaan copyright strike. Mitä tuli Caramel Dance? Ei saada tälle videolle mitään mainoksia. Ei saada tälle videolle mainoksia, ei! Ei me tarvita mainoksia, fuck ne mainokset. Joo, nyt jee! Sit lähetään täältä. Ei kun tilaa, Miten voi oota! palvella? Ei tilata mitään. Entä boomboxi? No, ei sitä, muuta me saadaan joku copyright. Sähän sanoit, että ei me tää ihan sama. Mitä sä siinä heilut? Wow! Mä käännän mun päätä. Sä käyt sun koko vartaloon. Käännä vai? Mitä? Ota! Messä taukoneelle ja käänny. Mitä vittua? Sä käännät sun koko vartaloon. Mitä helvettiä? Mitä Okei, joo, vaimon kanssa ostettiin pieni asuntola. Mikä tää Slayer? Onks tää just se muoto, jolla on se perse paljaan? Mitä? Niin tosiaan, jos ihmettelette miten me tiedetään näitä joitakin modeja, niin ollaan pelattu ilman Asiahan on sitten sille kuvauksia, niin... Ja me saatiin 6 € bonus. Sulla on velkoja. Kato, voi vittu. Voi saatana. Anteeksi. Vittu. Mius. Hyvä, mä otin Adamansen. Adamansen on ihan ok. Jep, Adaban se on kyllä best. Muistatko enää kun me mentiin Asiahan on valuu sitten siihen sille vahingossa selvä. epilepsiin? Joo. Ai, mainosepilepsi? No just, että me mentiin silloin vahingossa epilepsiin. Ei kun ai niin joo, se oli se kerta kun mun mielestä laitoiks mä sen epilepsen. Mä sanoin, että ei kun mä laitoin sen varmaan, kun mä en huomannut ekana. Mä en mene sillan kautta vielä. Ja onko tää muuttunut? Ai Mitä ennen ollut kukkia? Kyllä tää on vähän. Tehdäänkö silleen, että mä menen Fire Exit ja sä meinen kanssa? Kato, niin siinä on joku miina laitettu just silleen, että mä kävelen vähänkin eteenpäin, niin mä oon kuollut. Fire Exitiskin välillä on se. Voi vittu. Voi! Meillä on hitto. Meillä on Ei vallu! Joo, ei, siis ei mitään. Kävelee. Voitais tää hämähäkille? En. Täällä on hämähäkki. On vai? Mä kuulin hämähäkki. Mä kuulin kun kuuluu tämän. Mä sain rahaa ainakin. Vallu, mä huudan jos se prakkeni tulee mut pelottaa. Tuu tänne. Mua vittu kohta vittu paskat housut. Täällä on moi. Ulkona on moi. Onko? On. Ei se moi. Moi, honey boo, where are you? Ei täältä tule moi. Moi tulee mun perässä ja tappaa mut. Ei, se moi tulee just tänne mistä mä oon. Tai just Afkaa tos mistä mun pitäis päästä. Voi vittu.
Ei. Ei vittu. Ei. Moi tulee. Moi. Moi. Täällä on datashippi. No vittu saakeli kun täällä on tää moi. Moi, lähde vittuun! Voi vittu! Ei! Sori! Ei! Hyvä. Nyt se tulee mun perseeseen. Se on mun persees. Ei moi tulee, moi tulee, moi tulee, moi tulee. Me pois moi, moi, me pois. Me pois, me pois, me pois. Hän on valmiina sulkemaan Suomi. Mä en oo siellä nyt. Tapahtuu hirveitä! Vittu pakko oli lähteä menee ku helvetti. Mitä helvettiä tapahtui? Mä sain meillä... Mä painoin jotain niin sen takia. Mä näen täällä helmet-kamerasta vaan kun sä oot siellä. Pallo, mennäänkö tonne? Main entranceen. Ovi auki! Mut se Moi on täällä lähellä. Moi, Honeyboo. Se on täällä Tästä lähellä. näin, jos sä tulet nyt, niin ei se oo tässä. Mut entä sit jos se menee tohon meidän alukseen? No sit se on lentämässä, sit se on se kapteeni. Joo, sit me kuollaan siihen, kun se vaan huutaa ihan kunnon moi. Nyt. Lataa mun staminan. Koska mä oon valmiina juokseen. What the fuck? Miks tähän tuli moi? Oli ihan vittu iso. Tuu tähän. Kuuntelee. Mitä vittua? Nää kuuntelee. Onks tää hämähäkki? On! Avataan ova. Tulee saatanasta kaikki näitä moi. Nyt kerätään niin paljon kuin pystytään täältä. Ollaan varovaisia vaan. Mua pelottaa se hämähäkkileiko. Mulla on hämähäkkien pelko. Ei se hämähäkki tee mitään. Ajattelet, että se on vaikka vihattu ihminen. Meillä ei avaa niin. Voi vittu. Moi! Kuka siellä mitäkin? Siellä on moi! Tuliko tää nyt moi? Syö siellä! Miksi tää nyt moi? Joo, ei mennä sinne. Hieno persevallu. Varo. Missä asut siinä? Mut miten me siellä ulkona selvitään? Tiedä. Mulla pätkää peli. Pitäisikö meidän mennä ulos? Pallo. Mennä tänne. Kädet täyviä. Nyt vittuun. Mistä se mai tulee? Jostain umpikuja. Tää umpikuja. Onko tää mitään? On. Täällä on uusi door. Kato. Ota. Mitä vittua? Täällä on suihku. Täällä on suihku perkele. Mitä täällä on? Oi vittu, mä pelottaa sen vaikalla. Vallu, ei se pitun kivi voi pelottaa. Ajattelin, että se on vaan kivi, joka ei voi mitään tehdä. Punainen kivi.
Se on saatanan pirulainen. Mitä vittua? Tämmönen. Tuolla on moi! Moi ilman! Mitä tossakin on moi? Mitä? Toi on kuollut. Tänne! Mennään se Mene! Sinne mene! Voi vittu! Muista sanan koiria varmaan. Mitä jos se koira tulee, niin sit se tulee. Voi vittu! Mitä vittu, miksi siellä oli joku moi? Tapahtuu hirveitä! Joo, tässä kävi pieni accidentti tässä äsken, että tosiaan vähän niinku kuoltiin niinku näitte moi. Voi. Miten voin palvella? Ainoa miten sä voit palvella on se, että haista vittu. Mennään tonne Marchi. Monchi. Ja nyt ulos täältä! Mitä? Mä en kyllä tiedä Marchis, vaan mitä... Kuute. Marchi oli... Asiahan on sitten sille selvä. Marchi oli semmonen kenttä, että siellä on metsää ja meidän pitää yrittää etsiä se metsää. Mä muistan missä on. Ovi auki! Eiku niin joo. Miksi täällä on näin sumusta? Eiku niin, koska me ollaan taivaassa ja kohta tulee maita. Joo, täällä päin. Ja sit kohta tulee 2000 maita perseessä. Ei tiputa alas. What do you mean? What is this? Joo se. Hetkinen. Ei, se oli just siellä toisella paikalla. Bitch! Noin. Kauppaa. Mä kävelen koska kaikki on hyvin. Mikä tää on? Firekset. Mennään siitä. Ja mennään siitä. Rupe kuollaan heti. Voi vittu, tää on tämmönen ihana mappi. Miks mun pätkii koko ajan peli? Eikä bolt. Vittu, mä olin just ottamassa sen! Ovi auki! Ei helvetti. Kuinka paljon? Vittu, mä olin just ottamassa sen! No kun tääkin... Gimmit. Mä en halua sitä. Mä haluan se torve. Joo. Putket. Mä haluan tietää... Putket. Me ei saada näitä kaikkia otettua. Onks tääkin full hands? Hei Vallo, mennäänpä. Kato, mulla on idea. Otat näin. Sit Vallo, me vaan kaikille jolloin pystyt. Mä kattoo, jos täällä on vielä. Putket. Missä se meidän alus oli enää? Perseessä. Mutta toivottavasti ei tuu sitä maita. Muistaakseni? Putket! Ei! Mä hukuin melkein. Täällä on sitä kuravettä, mihin uppuu. Hei, mä löysin mine entrancen. Mä en löytänyt. Vittu.
Ei, mä hukun! Mähän on vähän niinku hukuin ja kuolin. And how you did that? I don't know. No kun en minä nähnyt, että siinä oli sitä ruskeata kuravettä, kun en minä tiennyt, että tuolla on meidän alus. Mä en tiennyt mitään. Hetkinen, tuolla on myös main entrance. Joo. Mut porotan, että varmaan tulee niitä maajia. No mä mietin sitä Tapahtuu hirveitä! Putket. Asiahan on sitten sille selvä. Putket. Joo. Niin nähdään tosiaan katsojat ihan kohta. Ja no niin. Ja nyt ulos täältä! Sit kun eiköhän jatketa. Putket. No toi Torvi ainakin kertoo, että kyllä. Asiahan on sitten sille selvä. Sen jo riittää. Putket. Ovi auki! Tapahtuu. Putket. Meekö sä tonne vaan sanoo putket? Sitten mä ittää vähän. Ai. Mitä vittua, mä asun sisällä. Mut mä sitten editoin tämän. Ovi auki! Tajunnut! Voi vittu, vittu! Älä pidä sitä nollia ihan kauan. Saa pitää se inventorista, mutta ei saa pitää sitä kädessä. Joo, mutta mä katsoin, että onko se jotain muuta. Katsoin, ettei se hidasta, niin mä saan nopeammin mennä. Mennään toiseen. Mennään toiseen paikkaan. Mennään tänne. Onks täällä jotain? Slime. Voi vittu. Mitä täällä tapahtuu, Hannu? Joku Aspensista. Jumalauta. Slime tulee ja piirittää kohta meidät. Ja kohta se menee tonne main entranceen ja kaikkea tällaista. Ei. Väkkiä! Täältä ei melkein ikinä löydä mitään. Eikä löydy. Täällä joo. Saisimme oikees vaan vittu maski. Näköjään vittu moro. Oli niinku kiva tavata. Katsotaan Nikos, mä muutun Masked hirviöksi. Ja sit tee sitä. No mut en mä tiedä, että muutat mä voin. Niin mut et. En mä teekään sitä. Toivotaan, että Koska mä en... No et
muutukaan, jos sä et vaan paina sitä. Koska kerran mä tein sen, ja kävi vähän pahasti. Mut niin mennääks? Joo. Mut meillä ei oo Asiahan on sitten sille selvä. Kuvataan. Meillä on 210 kuota ja meillä on 106 100. Vittu, ei noita avaimia. Pois avaimia. 148. No. Mikä meillä oli vain jo 2 päivää? Asialle on tehtävä jotain, ja jos yhteiskunta ei tee, niin silloin ihmisten on tehtävä itse. Se eka kerta me oltiin siellä eksperimentaatioonissa, mut sit me molemmat kuoltiin lopulta niille maityypeille. Oi vittu. Pitäisikö meidän vaan mennä tonne ja hyppää alas heti? Alkaa. Kun ei meillä oo enää mahdollisuuksia. Joo, nyt hiljaa, mä tiedän. Asiahan on sitten sille selvä. Oh my god, kun tää mun... Ovi auki! Hypätään! Wuhuu! Soi. Voi vittu! Ei! Ota mäsked. Huku nittenen. Huku. Eikö ota maski? Mä otan maskia ja hukuta itteni. Joo. Ja paina sitä left-klikkiä. Left. Nyt kuollaan! Et fucking go! Voit tää maski toimia! No niin, nyt saa maski. Asiahan on sitten sille selvä. Siellä on sun mäskenimo. Ja haluuko tietää, mitä seuraavaksi me koetaan? Tapahtuu hirveitä! Ai tätäkö? Me koetaan seuraavaksi Ihane. raikas kuolema. Raikkaaminen. 0 päivää deadline. No! Deadline no! Oh no! As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard. Ei. Me ei ole tehty mitään pahaa, kun me vaan kuoltiin niille maanjatkoille. Mut sitten! Bro, sä jäit sinne alukseen vieläkin. No niin tosiaan, niin sitten laitetaan meidän asut ja jatketaan. Welcome to your first day on the job. This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract. Yeah. Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal. We trust you will be a great asset to the company. Great asset to the company. Great asset. Ottaa kiinni vitun laite. Asiahan on sitten sille selvä. Seniorita. Hieno muna. Ovi auki! Yritetään etsiä tuolta... Pitäisikö me yrittää etsiä tuolta... paikasta jotkut kaljat? Hyvä homo. Lentävä... Niin lentävä mikä? Sirkuitti. Miten me päästään? Miten me päästään tuolta? Taas stamina. Ja juokse. Ai!
En mä uskalla. Mä tiedän. Tuu täältä. Moi! Tuli pillosta just. Niin mitä? Mut jo mennään nytten tonne. Nonne. Nyt. Ovi auki! Ovi auki! Mikä ääni tossa viinalta kuuluu? Auttakaa! Tapahtuu hirveitä! Mikä se oli? Auttakaa! Ai sanottiinko siinä auttakaa? Joo. Auttakaa! Kuuluu vaan, että auttakaa! Oi. Ai. Juu. Tosiaan... Miten ne helvetin toi kämpi? Jep. Voin palvella. Mennäänkö eksperimentaationi? Joo. Koska se on mun lempimappi ainakin. Sinne me ei voida kuolla. Ja jos kuolla... Ulos täältä. Tästä tulee... Asiahan on sitten sillä selvä. Perseilyä. Niin tästä eksperimentaationista. Ei kun tästä pelistä. No... Tän videon nimeksi pitäis laittaa, että... Ovi auki! Is Lethal Company modien kanssa tai joku Ismo. Mihin sä menit? Jonnekin. Niin mä tuun sinne Maja entranceen. Häh? Mä oon vasta tikkailla. Mä oon perseessä. Mä jäin Näks mä mäskedin? Asun sinne, hyvä. Sä luulet, että se on vittu maske. Mä sanoin just sulle, että mä asun perseessä. Joo, no niin. Mennään. Ovi auki! Ei oo mitään. Ovi auki! No. Kaljaa, jee! Mikä tää on? Onko ihan sama? Niin Nyt mä kiinnostaa ääntä. Ota mun viinat sitten, Vallo. Joo. Se on mun löytä. I love my vino. I love my... Ovi auki! Hello, ¿cómo estás? Pannu! Onko se pannu? Ovi auki! Ei oo! Tää video menee. Ovi auki! Pitäis laittaa, että Ovi auki! warning. Ei. Onko se pornotähti vai pornotähti? Kummatkin. What the fuck? Ei joo, okei. Okei. Mitäs sit täällä on? Vittu! Mä kuulin jonkun Minne äänen. me haluamme? Mä kuulin jonkun äänen tuolla. Como fucking estás? Sä vittu koko ajan seuraava kun aivan niin. Ai, vittu. No mun on pakko. Mulla on liian hiki. Täällä mä kuulin sen äänen jossain. Tässä me kyllä kerättiin aika hyvin, vai mitä?
kerättiinkään me ei kerätty varmaan ihan koko kuotaa, mutta kuitenkin ainakin suurin osa. Koska kaljat on kalliita. Koska kun kiitos Let's Halli Suomessa, niin... Voitko painoa? Joo! Asiahan on sitten sille selvä. Pakko laittaa tänne huoneeseen tuuletinkin päälle, kun on niin raskasta. Tapahtuu hirveitä! Mut pelataanks vielä ainakin tää kuota ja ehkä seuraava kuota ja sit voidais lopettaa ainakin tän video tähän. Asialle on tehtävä jotain, ja jos yhteiskunta ei tee, niin silloin ihmisten on tehtävä itse. Vai miten me tehdään? Ota. Kun sitten vielä mä ajattelin, että jos tästä videoista joskus tulee, niin tässä videossa on ollut niin paljon hauskoja hetkiä, että sit mä vielä editoisin näistä semmoisen hauskat hetket videon. Meidän pitää tehdä semmonen, että meidän pitää tehdä jotain hauskat hetket meiltä. Silleen, että pitää ottaa vähän lisää videoita. Joo. Asiahan on sitten sille selvä. Kun meinasin niinku nyt Let's Hallista esimerkiksi. Ei nyt, vaan monta videoa ja sitten tehdä niistä kaikista. Joo. Okei. Ovi auki! Mut puhutaan sit niistä videoista sitten kuvaamisen jälkeen, kun ei spoilata katsojille, että mitä meillä on tulossa vielä. Koska... Me tulee semmonen pornovideo. Ei joo! Mut ainakin meiltä on tulossa ihan hulluja juttuja vielä. Ja voi kommentoida, jos haluaa lisää jotain. Niin. Jos te haluatte nähdä, kun mä kuolen. Ei. Ei! Wait! Jippii! Oliks täällä Eclipset muuta? Ei ollut mitään. No miten sit nyt Ovi auki! Tää tulee normaalisti. No miten se tuli noin nopeasti? Ovi auki! Mä näen mun viinat! Hei, me hakee tuon Large Axel. Ovi auki! Onks täällä jotain itämeitä? Ei, minne sä menit? Hei, täällä on toinen akseli. On jo viina. No mennään nyt näillä. Joo. Jos mä edes tiedä minne mä juoksin. Joo, varotaan sitä jippi-tyyppiä. Ei. Ei, äkkiä pois! Tästä taisi olla melkein jo meidän varmaan kuota jo. Sun kaljat maksaa varmaan kuin 50, koska Suomessa ollaan sitten mun tää akseli maksaa 44 €. Vai pitäisikö tämän videon nimeksi laittaa, että Let's All Company Suomessa? Ei. 176 €. Juu, mennään. Asiahan on sitten sille selvä. Seniorita! Laittaa vaan, että Let's Company perseen toivoo. Ajattelin, että tämän videon nimeksi pitäisi laittaa Let's All Company, mutta perseilyä. Eikö se on vaan Let's Companys perseily tai jotain? Let's All Company perseily. Asialle on tehtävä jotain, ja jos yhteiskunta ei tee, niin silloin ihmisten on tehtävä itse. Sen tulohan ei tunne. Edetään kuotaan sit loppuun. Mut monta kuotaa me mennään. Ja nyt ulos täältä! Ja pelet tää on hyvä.
Ai että on hyvä loppu tälle videolle sit. No joo, sama. Mä oon kuoltu ihan randomisti. Saan mä viedä mun kaljat? Joo. Jee. Mä iloinen siitä. Ja laitetaanko tähän loppuun vielä Plankton? Oota. Mitä venttaa? Älä paina. Mun viina! Viina. Jos tää tulee taas karameltaissa, niin voi vittu. Mitä joo. Sieltä tuli vaan Caramel Dance ja sitten vielä Plankton ja sit tuli pomo silleen, että nyt turpan kiinni täällä hetken, mä yritän nukkua. Ei se varmaan nuku, se ehkä tanssi. Se tanssi siellä Caramel Dance, mutta sit yhtäkkiä kuului Plankton ja vielä meidän nää naurut ja kaikki. Sit se oli vaan silleen, turpa kiinni kun mä täällä tanssin. Bro. Aina 2 kertaa. Nyt sitä. Ja paljon me saatiin rahaa siitä. Mutta toi on tehty Ruotsissa. 30 €. Niin eihän me voida saada mitään juttuja, koska me ollaan Ruotsi on niin ihana naapuri, että joo, ei oikeesti. 30 €. Kuuliks sä äsken? Joo. 30 €. Kui saakeli. Tapahtuu hirveitä! Mutta joo. Tosiaan... Oota, että sä spawnaat tähän. Mä oon jo spawnannut. Hyvä. Okei, tää alas. Joo. Noniin. Tää Let's All video voisi olla nyt tässä. Nyt turpa kiinni Smolaitella. Niin tosiaan, kiitos kun katsoitte tämän Let's All Company videon, meidän ekan videon. Ja tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa. Muistakaa pistää kanava tilaukseen, niin ette missään meidän hienoja kuolemia ja uusia hienoja videoita. Joo, ja tosiaan nytten me nähdään tulevien videoiden ja striimien parissa. Ei me varmaan tehdä striimejä, meidän pitää vaan miettiä hetken kanssa, miten me tehdään striimejä tai jotain, mutta... Se pitääkin vähän miettiä joo, koska kun sitten jommankumman se pitää ainakin kuvata ja tällä hetkellä nyt niin kuin mä kuvaan sen OBS:llä. Joo, mäkin vain kuvata, mutta mun pitää korjata mun OBS, koska mun tietokoneella onkin aika paljon. Niin... Joo, niin tosiaan, mutta toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja me nähdään tulevien videoiden striimien parissa.